Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuolla Itä-Euroopassa on hyvin tämmöinen, sanotaanko aikamoisia ongelmia, monia muitakin, mutta yksi on näiden romaanien ongelma. Eli he ovat olleet siellä aika lailla sorrettu kansanosa. Ei teillä monesti ihan tämmöisiin yleisiin kouluihin laitetakaan, heillä saattaa olla erityiskouluja. Mutta joka tapauksessa tilanne on se, että romaanilla on oma kulttuurinsa ja he ovat pitäneet siitä kiinni ja se kulttuuri, se on vähän samanlainen kuin Yhdysvalloissa puhutaan tästä ongelmasta, että tässä mustassa väestössä on pesiytynyt sellainen ongelma sen jälkeen, kun he ovat olleet siellä tässä demokraattista puoluetta tai epädemokraattista puoluetta äänestäjiä, sen äänestäjiä, niin sinne on tullut sellainen mentaliteetti, että tämmöinen sosiaalinen nousu, niin se on niin kuin tavallaan ei kuulu mustalle väestön osalle. Ja sen takia sitten on yritetty kaikella lailla antaa stipendejä ja tilanne on se, että nykyisin jos olet musta, African Americans, niin sä pääset hyvin helposti yliopistoon ihan merkittäviin yliopistoihin verrattuna, jos sä oot esimerkiksi valkoihoinen tai Caucasian, niin kuin he sanovat. Eli tilanne on se, että on tavallaan niin kuin ajatuksena ollut niin kuin hyvittää niitä epäkohtia, mitä mustat ovat sitten joutuneet aikanaan kokemaan. Mutta tällainen passivoiminen ja se, että jos tosiaan on työpaikka ja sinne on kolme valkosta, ja yksi musta, ainakin oli näin tämmöistä tilannetta, niin hyvin helposti se musta otettiin sen takia, että haluttiin niin kuin olla ikään kuin saada niin kuin sitä myötämielisyyttä, että ollaan mustien asialla. Koska siis koko ajatushan on se, että tämä demokraattinen puolue haluaa niiden mustien äänestävän heitä. Ja näinhän on ollut jopa 90%. Ja nyt taas, kun on vaalit tulossa, niin kaikella lailla yritetään näitä mustia saada äänestämään sitten demokraattista puoluetta. Mutta näistä mustista Afrikan Amerikasta monet ovat ruvenneet niin kuin semmoiseen kapinamieleen. Ja se varsinainen, sitä on aikaisemminkin ollut, mutta Trumpin ensimmäisen presidenttikauden aikana, kun hän innosti, avasi monia tällaisia projekteja, jossa mustia saatiin, että he rupesivat yrittäjäksi ja rupesivat niin kuin menestymään, saivat stipendejä entistä paremmin, mutta että heitä niin kuin kannustettiin pyrkimään eteenpäin. Ja silloin oli tämmöisiä tapauksia, minäkin on tiedän ja olen jutellut ihmisten kanssa, jotka tuntee näitä, niin tosiaan jos joku musta ihonen lähti vaikkapa opiskelemaan yliopistoon, niin koko suku saattoi ruveta äärettömän vihamieliseksi, että se niin kuin rikot tavallaan meidän niin kuin perinteen. Ja samoin on, että nämä mustat puhuvat erilaista Amerikan englantia, jossa on aivan semmoinen oma aksenttinsa, se on niin kuin heidän semmoinen yksi kulttuuri, tällainen niin kuin, sanotaanko, leimansa. Ja esimerkiksi Harrishan tässä jossain yritti matkia tahallaan näiden tämmöistä mustien tietyn alueen kulttuurin puhetapaa, vaikka hän siis puhuu, eikä hänellä ole mitään tekemistä näiden mustien kanssa, eikä hän puhuu tämmöistä akateemista englantia normaalisti. Joka tapauksessa niin se oli aika räikeetä se hänen. Mutta siinä vaan on tarkoitus käyttää näitä mustia hyväksi, jotta heiltä saadaan äänet. Ja nyt yhä useampi afrikanalainen musta on ruvennutkin miettimään, että heillä ei ole ollut esimerkiksi tämän Biden-Harris-hallinnon aikana mitenkään hyvä asema, eikä mitkään asiat mennyt hyvin. Tämä äärimmäinen abortti, sanotaanko ei myönteisyys, vaan oikeastaan hysteria, että naisen oikeus on tehdä abortti, jossa siis ei ole korostettu millään lailla ehkäisyä, vaan
abortista on tehty ehkäisy ja kunnia-asia suurin piirtein. No se on todella aiheuttanut sen, että juuri mustien yhteisössä näitä abortteja on tehty hyvin paljon. Ja näin mustat yhteisöt monissa paikoin eivät ole enää kasvaneet juuri ollenkaan. Lapsia on tullut äärettömän vähän ja vielä äärettömän huonoihin olosuhteisiin. Ja vielä kun tämä talous on ollut huono ja näin. Eli on tullut sellainen kulttuuri, jossa ei voi mennä tekemään niin kuin tavallaan työllä, opiskelulla saa sitä leipäänsä, vaan siellä monissa näissä mustien yhteisöissä se tehdään jollain huumeella, jollain tämmöisellä. Tietysti varmasti valkoistenkin yhteisössä, mutta siis se, että ne on ajautunut näihin jengeihin ja tämmöiseen suoraan sanoen rikolliseen toimiin. Ja nyt monet mustat ajattelevat, että juuri nämä demokraatit sillä, että he niin kuin on halunneetkin pitää mustat tavallaan alistettuna. Pitää muistaa, että demokraathan oli orjuuden kannattajia. Ku Klux Klanin perustivat nämä demokraatit, eli nykyiset epädemokraatit. Niin heidän historiansa on tällainen ja ei mikään viittaa siihen, että he todellisuudessa välittäisivät mustista. Me tiedämme, että Joe Biden esimerkiksi on monessa yhteydessä lausunut hyvin loukkaavia näkemyksiä mustista. Häntä Harris on sanonut yksityisesti jossain kirjassakin, joka on hänen lausuntojen pohjalla kirjoitettu, niin hän sanoi, että tämä Joe Biden on etelän rasisti. Se on rasisti. No, oli nyt niin tai näin, mutta joka tapauksessa niin mustien asema ei ole parantunut. Siis se ongelma on siinä, että jos ajetaan jonkun väestönryhmän, mustan, latinon, minkä tahansa vähemmistön asemaa parantaa, niin se ainut oikea tapa on mennä koulutuksen, työn, ponnistelun kautta. Silloin se oikeasti paranee. Jos ei ole tämmöistä mentaliteettia, niin ihmisten asema ei se yleensä parane. Se ei opi rahan käyttöä ja ajautuu huonoille teille. Nyt tämä sama asia sitten on ollut laajemmin romaaniväestön kohdalla. Heillä on hyvin ahkeria, hienoja ihmisiä, mutta aika paljon on sellaisia romaaneja, jotka on ajautunut sitten tekemään vilpillisiä hevoskauppoja, autokauppoja, mitä tahansa. Että se niin kuin siihen kulttuuriin on tullut semmoinen tietty vilpin käyttäminen, jotta selvitään ja että ei olla niin kuin töissä välttämättä. Ja tämähän on siis siellä Itä-Euroopassa johtanut sit siihen, että romaania niin kuin ruvettu syrjimään, koska ei ole heihin luotettu. On katsottu, että heistä monet ovat olleet epärehellisiä tai jotakin tällaista. Siis se leima on tullut osin varmasti ihan perustellusti, osin täysinkin perustelematta. Se ongelma on aina, kun tulee leima, niin silloin ei huomioida näitä yksilöeroja. Ja no, joka tapauksessa nyt sitten Suomessa on ollut jo pitkän aikaa tämmöinen ilmiö, että sieltä romaaniasta ja muualta sieltä seudulta tulevat mustalaiset niin, tai romaanit, niin he kerjäävät sitten siellä Helsingissä ja pääkaupunkiseudulla. Ja kysymys ei tässä tapauksessa ole siitä, että he olisivat kuolemassa nälkään tai janoon tai jotakin muuta, vaan lähtökohtaisesti on se, että he tulevat tänne suoraan yhteyttä tämmöiseen ihmiskauppaan muualle ole voitu osoittaa, koska siis ne ovat romaaniyhteisön omia toimintamalleja. Hehän kerjäävät siellä Itä-Euroopassakin. Tämä kerjaaminen katsotaan heidän kulttuurissaan ansaita keinoksi. Ja sitä voi tietysti miettiä, onko se nyt järkevää. Tietysti on olemassa tämmöisiä uskontoja, joissa ihmiset saa hyvän mielen, kun he antavat almuja toisille ihmisille. Ja näin varmasti Suomessakin on paljon ihmisiä, jotka jos he antavat vaikka romaanikerjäläiselle rahaa tai ruokaa tai mitä tahansa, niin tulee semmoinen niin kuin aika hyvä mieli.
Mutta nyt esimerkiksi Diakonissalaitos on ollut näiden ihmisten kanssa jo pitkään, jotka ovat näin romanikerjäläiset ja hän yrittäneet heistä niin kuin huolehtia ja niin kuin järjestää niin, ettei he joudu mihinkään liian suuriin ongelmiin. Mutta siellä Diakonissalaitoksellakin on huomattu, että näille ihmisille missään tapauksessa ei ole hyvä ratkaisu, että heille annetaan rahaa tai ruokaa tai sillä tavalla. Eli että siihen kerjäämiseen vastataan, koska se vaan lisää näitä kerjäämisilmiöitä. Ja Suomessa on ihan kyky huolehtia niin, että nämä romaanityt ei nälkään eikä janoon kuole. Ja eikä se, siis se ei ole niin kuin mitenkään järkevä tapa ansaita rahaa. Paljon parempaa olisi, että he tulisivat ja tekisivät jotain sellaista, vaikka pulloja keräisi mitä tahansa, josta saa rahaa. Mutta nyt tämmöinen vaan kerjääminen, jossa ei mitään muuta tehdä kuin kerjätä, niin se ei ole tälle yhteisölle hyväksi eikä se ole kenellekään hyväksi. Ja varsinkin kun monesti aika kylmissä olosuhteissa sitä tehdään ja muutenkin. Tosiaan ollaan pitkään huonossa asennossa ja yritetäänkin näyttää hyvin surkealta, jotta saataisiin rahaa. Ja kun se on vielä sillä lailla, että siihen pannaan yleensä naisia tai lapsia siihen lähelle, ja miehet, jotka siis sitten ne rahat kuitenkin ottavat tai näin, niin ne on siellä taustalla, niitä ei näy. Varsinaisesti nämä naiset sitten antavat heille nämä rahat. Niin tämä on ilmiö, joka ei ole hyväksi, ei kenellekään. Se, että suomalaiset laittavat rahaa tällä tavalla näiden romanien ilman, että heidän niin kuin elinolosuhteensa mitenkään paranee, ilman että he hommaavat mitään ammattia tai tekevät jotain erityistä sen rahan eteen. Siis se on se ihmiselämän yksi perussääntö. Joka ei työtä tee, hänen ei myöskään leipää syömän pidä. Eli tämä tietysti on näin jyrkästi sanottu ja täytyy tietysti ottaa kaikki inhimilliset tekijät näissä huomioon. Mutta siis lähtökohtaisesti paras tapa ihmisen saada leipänsä ja juomansa ja elämän olosuhteensa on se, että hän tekee jotakin työtä, tekee jotakin sen eteen, että hän jotakin saavuttaa. Se on koko elämän perusasia. Jos ihmiseltä katoaa tämä, niin oma aloitto se muu, niin se elämä jo sinänsä tulee semmoiseksi hyvin synkeäksi ja silloin ei aivojakaan ikään kuin aktivoida ja kaikki tulee semmoiseksi huonoksi. Ja se ei koske siis mitään nyt näitä kerjääviä romaaneja, se nyt vaan sattuu olemaan, että he ovat semmoinen joka kesäinen ainakin näkyvä ilmiö, joskus jopa talvella, ainakin pääkaupunkiseudulla. Mutta ylipäänsä tuo ajatus, että ihmiset rupeisivat elämään kerjäämällä. Siis tavallaanhan tämä samanlainen järjestelmä on, jos me ajatellaan tämän meillä Kela ja näiden muiden järjestelmien. Eli ne on tarkoitettu sitä varten, että ihminen ei jäisi pulaan. Hän saisi joka päivä sen leivän ja juoman ja asunnon ja pystyisi tulemaan sillä tavalla minimissään toimeen. Mutta jos se Kela-järjestelmä muodostuu sellaiseksi, että se passivoi ihmisiä, niin kuin sanoisin keski-ikäiset vanhemmissa ihmisissä, on loppujen lopuksi aika vähän sellaisia, jotka ei nyt mielellään tekisi töitä, jos se on mahdollista. Tietysti kuka tahansa, jos työtä tekemättä Kelan korvauksilla pärjää paremmin kuin työtä tehden, niin kyllä aika helposti sitä niitä Kelan korvauksiinkin lähtee turvautumaan. Mutta kun se, että nämä Kelan korvaukset, ihan valtavaksi menoeräksi, niin kysymys on siitä, että varsinkin nyt nuorison kohdalla, että pystyttäisiin kannustamaan ihmisiä tekemään työtä.
sen takia, että heillä olisi säännöllinen vuorokausrytmi. Mennään töihin aamulla ja tullaan illalla tai illan suussa pois sieltä tai iltapäivällä. Tai sitten jos tehdään vuorotyötä, niin tehdään sitten vuorotyötä. Mutta siihen, että se on ihmiselle sellainen perus, elämän perusta, että on työtä, säännöllistä työtä, elämällä on merkitys ja että ihminen ponnistelee eteenpäin. Jos mä vaikka nyt puhutaan näistä Pariisin olympialaisista, jos urheilijoilla ei ole sitä mieltä, että nyt kyllä tehdään kaikkemme, että me onnistutaan, vaan tulee vaikka sellainen, että no olipa kiva, että pääsin olympialaisiin vähän katselemaan näitä maisemia ja vähän radalla juoksentelemaan tai kävelemään, niin se on semmoinen asia, joka estää loppujen lopusta ihmistä menemästä eteenpäin. Ihmisellä on tärkeää mennä eteenpäin. Ja juuri se eteenpäin meno, se tarkoittaa sitä, että meillä on heikkouksia ja vahvuuksia. Niin on urheilussa, niin on kaikessa elämässä. Ja jos nämä heikkouksia me emme lähde niin kuin niitä vastaan kamppailemaan, tekemään niistä muutosta, niin silloin me vajoamme niihin heikkouksiin. Ja samoin, jos meillä on hyviä ominaisuuksia, meidän pitää kamppailla, että ne hyvät ominaisuudet vahvistuu. Ja silloin meistä tulee paljon onnellisempia. Jos me vajoamme yhä tämmöiseen huonompaan asemaan ja nämä heikkoukset saa yhä enemmän valtaa, niin me ei olla onnellisia. Oli ne sitten ne heikkoukset millä tahansa alueella. Nyt tämmöinen Elli Suutari on kirjoittanut, kun näissä iltasanomissa ja näissä nyt haetaan tämmöisiä, se on sitä sanotaan human touch, eli ihminen kosketus. Siinä on tarkoitus tietysti saada ihmiset lukemaan ja kiinnostumaan. Ja nyt kun ne on tämmöisiä woke cancel juttuja, niin ne rakennetaan sillä lailla, että siinä ensin tulee joku tämmöinen, vaikuttaa siltä, että olisi niinku kriittistä otetta, mutta sitten se koko kriittinen ote viedään kokonaan pois. Eli ensin tämä Elli Suutari tavallaan on pahoitellut, kun Diakonissa laitokselle sanottiin, hän osti, oli tämmöinen kerjäläinen nainen lapsen kanssa, ja sitten tuli toinenkin nainen ja sanoi, että voisitko ostaa minulle ja tällä lapselleni ruokaa. No he menivätkin, ottivat valtavan määrän ruokaa ja se hintalappu oli 165 euroa ja rapiat pielle. Ja ne rupesi jo sitten erilaisia muita sellaisia hiusvärejäkin olisivat hänellä ostatuttaneet ja muuta. No siinä vaiheessa hän sitten kuitenkin vaan maksoi tämän ja ne otti kuitin talteen. Oli se sitten mitä tarkoitusta vaan, että myydäänkö niitä tuotteita eteenpäin tai ei. Se nyt ei tästä niin kuin selvinnyt, eikä se varmaan tätä Elliä kiinnostanut, koska hän lopun sitten ajan puhui romaanien heikommasta. Muistakaa nyt, siis tämä on tämä woke cancel -kulttuuri, että jos sä oot vähemmistö, niin sitten sitä sua ymmärretään, ja sitten sillä ei ole edes mitään väliä, vaikka Diakonissa laitos sanoa, että ei saa antaa ruokarahaa tai ruokaa ostaa tai antaa rahaa, niin nyt tämä menee semmoiseksi, että joka varmaan tämmöiseen hoiva-juttuun, ihmisessä oleva hoiva viettiin, niin siihen se iskee, että kyllä pitäisi olla niin, että kaikki saisivat ruokansa. Ja jos joku kerjää, niin sille pitää antaa se ruoka. Mutta siis, jos yhteiskunnasta muodostetaan, että kaikki rupeisi kerjäämään, niin kukas sitten tuottaisi ne tuotteet, mistä saataisiin ne rahat, millä sitten ne kerjäläisille annettaisiin ne ruuat ja tuotteet. Tätä on historiassa kokeiltu, että on tämmöisiä kerjäämisaikoja, mutta se on kristinuskoa vei sen kerjäämisen pois, koska silloin kristillinen kirkko kaikki ne muinen vikoineen, mutta sen se huolehtii köyhän, köyhistä
seurakunnat huolehti aikanaan. Nythän ei huolehti enää ollenkaan, mutta muuta kuin EU:n ruokajakojaosta, mutta aikanaan. Nykyisin monet diakonit esimerkiksi Luterissa kirkossa ihan kauhuissaan, miten vähän Luterilainen kirkko köyhistä ja vähäosaisista oikeasti välittää. Niin on ainakin minulle kertoneet. Mutta joka tapauksessa niin sitten lähdetään siis siitä ikään kuin tämmöistä nyhkytarinaa, jonka tietysti löytyyhän. Onhan se ikävä, jos ihmisen pitää kerjätä, mutta siis pitäisi niin kuin miettiä sitä kokonaisuutta. Eli jos kerjäämisen ruvetaan tukemaan, niin yhä enemmän kerjätään, yhä enemmän tapahtuu, vältetään sitä, että itse hoidettaisiin se talous kuntoon. Ja varsinkin kun tullaan ulkomailta, ettei ne olisi edes Suomen romaaneja. Yleensä Suomen romaanit kyllä tulee toimeen. Mutta kysymys on pohjimmaltaan siitä sittenkin, että sanoin aikanani tyttärelleni, en tiedä kuinka hyvin se on sitten mennyt perille, välillä varmaan joskus hetken aikaa sitten taas ei aina mene, niin yleensäkin koko yhteiskunnassa semmoinen elämän filosofia on se, että anna ihmiselle kala, niin hän ei opi koskaan kalastamaan. Mutta opeta hänet ensin kalastamaan, niin sitten hänellä on itsellä kaloja. Ja se nyt ei tarkoita kerjäämistä, vaan ylipäänsä sitä, koska kerjääminen on juuri sitä, että joku on jo ottanut, saanut kaloja, niin hän jakaa niitä kaloja. Mutta ei opeta toista kalastamaan. Ja se on se elämän perustaito, oppia hoitamaan omat raha-asiansa ja muut asiat, oma elämänsä. Sitä sanotaan elämän hallinnaksi. Ja siitä on osa, kun nämä ydinperheet hajoaa, kaikki menee hajalle, niin se on osa juuri sitä, että ei hallita elämää, ei osata suunnitella elämää, ei osata suunnitella toisen ihmisen kanssa sitä elämää, vaan mennään hetken lapsena. Niin paljon näitä nuoria, mutta myöskin aikuisia, jotka ei pysty edes budjettia millään lailla laatimaan kuukaudeksi, viikoksi, päiväksi, vaan he menevät kädestä suuhun ja sillä tavalla tulee vain ongelmia ongelman päälle. Sitten on valtava määrä nyt ihmisiä, se oli joku ihan uskomaton summa, jolla on esimerkiksi merkintää tämmöisen luotto-ongelma, tai siis, että on jättänyt hoitamatta, ja sitä ei ihan heti saa, että siinä pitää olla jo aikamoinen prosessi, ettei ole niin kuin lähtenyt tekemään maksusuunnitelmaa eikä muuta, jotta joutuu ihan, että ne luottotiedot menee kerta kaikkiaan, niitä on yhä enemmän. Ja tossa kun mäkin olen jutellut joidenkin ihmisten kanssa, joilla nämä luottotiedot on menneet, ympäri Suomea, niitä silloin tällöin aina tapaa, ja jos on semmoinen niin kuin minä, että haluaa puhua ihmisten kanssa vähän muustakin kuin päivän politiikasta, niin se tulee esille, että niin monet ovat, siis ne ei hallitse sitä, että kun on kaikkia näitä houkutuksia, tulee, että osta sitä, näitä halpoja kiinalaisia kauppoja, ties mitä. Ja sitten tarjotaan näitä vippejä. Mä luulin, että tämä asia olisi niin kuin kunnossa, mutta ilmeisesti se ei vieläkään täysin ole. Mutta joka tapauksessa niin tulee niitä vippejä, lainoja ja sitten se tilanne karkaa käsistä. Ja mutta sitten siis se on joku sellainen, että ihminen yrittää, että hänen pitää saada jotakin enemmän kuin mitihin hänellä on varaa. Ja se on aika huono lähtö. Eli periaatteessahan ihmisen pitäisi niin kuin ponnistella, jos ei hän halua mitään, niin okei. Mutta jos hän haluaa, niin kuin ihmiset pääsääntöisesti aina jotakin haluakin, niin silloin se pitäisi niin kuin pitkäjännitteisesti ponnistella, tehdä työtä, tehdä jotakin sen eteen. Ja silloin sitä arvostaakin sitä asiaa ja se myöskin hillitsee sitä, kuinka paljon niin kuin tavoittelee, koska on, siitähän se tyydytyksen saa, että silloin tällöin jonkun tavoitteen saa
saa niin kuin täytettyä. Mutta sitten sillä monella ihmisellä on siis tulee täysin tyhjä olo, kun ajautuu tähän jatkuvaan ostamisen vuoksi. On monia ihmisiä, joilla on asunnot täynnä avaamattomia pakettejakin, kun he ovat tilanneet. Ja he eivät siis aiokaan niitä käyttää. Nämä on semmoisia vakavia kysymyksiä, jotka liittyy kaikkiin meihin. Ei johonkin romaaniin tai muun romaanikerjäläiset, ja nyt on näkyvä ilmiö. Niin, mutta ylipäänsä se, että ei ole tarkoitus nyt kirjäämällä, ei ole tarkoitus, että niitä kaloja työnnetään toisen suuhun, vaan että opetetaan kalastamaan. Ja silloin ihmisille tulee ryhtiä ja elämälle tulee tarkoitus. Ja se koskee meitä kaikkia. Miettikääpä tätä asiaa ja kommentoikaa, tilatkaa kanava, kun ei maksa mitään. Ja esittäkää nyt omia näkemyksiänne tällaisesta kerjäämisestä yleensä. Ja siitä taas, että ihmiset tekis työtä, ponnistelit jonkun asian puolesta. Ja sitten se, että meille tulee ulkomaalta, Euroopan maista näitä romaanikerjäläisiä. Nämä romanit ovat todella olleet syrjätty, väärinkin kohdeltu ryhmä. Mutta parannetaanko heidän asemansa tällä systeemillä? Ja mikä on se hullutus nyt tässä kulttuurimarksilaisuudessa, että siihen ei saa minkäänlaista järjellisyyttä. Eli siihen ei saada sitä, että asioiden eteen pitäisi ponnistella, että jotain saavutetaan, vaan koko ajan vouhotetaan jostain aivan oudoista asioista ja tämmöisiä perinteisiä perusarvoja, niitä ei pidetä esillä, eikä niiden perään ponnistella. Ja lopputulos tulee aina olemaan tällaisista hyvin huono. Me näemme jo sen lasten pahoinvointina, yhteiskunnan pahoinvointina, koulujärjestelmän alas menona ja kaikkena muunakin. Mutta ei mitään, ottakaa kantaa ja pohditaan yhdessä näitäkin asioita. Ja teille kaikille voimia ja sellaista rohkeutta toteuttaa niitä omia hyviä ajatuksia ja kamppailla niitä jokaisessa olevia huonoja asioita vastaan. Kiitos paljon. Hei hei!